Tämän todennäköisen skenaarion on, että peräti 14% Suomen PKT:lle ensi vuonna hitti ja 15 seuraavana. Ja sitten päästään lähenne nollaan. No niin, tota, se on siis 30% kuoppa, jos menee tälle, niin sit voi miettiä, että paljon siitä lähtee niin kuin valtion tuloista. Niin, ja velka menee yli 100 prosenttia. Niin, se heilahtaa kaikki. Et siis, ei, kyllä valtiolla ei, tässä, niin kuin, ei me voida niin kuin siihen turvautua, että valtio tässä rupeaa auttaa. Et kyllä tämä pitäisi enemmän niin kuin ruveta katsoa vähän niin kuin toistemme perään, niin kuin kansalaisten ja ihmisten. No niin, tervetuloa tänne neuvottelijakanavalle. Mulla on tässä mielenkiintoinen kaveri Tuomas Malinen vieraana. Tervetuloa. Kiitoksia, kiitoksia. Sut tunnetaan Suomen Dr. Doomina ja sä oot GNS Economicsin toimitusjohtaja ja kunnostautunut erinäisinä Perma-BR-raportteina, jotka ovat nyt toteutuneet niin kuin ehkä steroideilla. Voitaisiin ensin vähän muistella tämän meidän kohtaamista. Eli vuonna 2012 Vesa Kanniainen kirjoitti Helsingin Sanomiin huolestuneen kirjoituksen euron epästabiilisuudesta. Ja mä kirjoitin siihen vastineen, jossa mä ehdotin muun muassa tätä EKP:n QE-rakennetta, joka sitten toteutui, ja sitten mun suosikkia euron ongelman ratkaisuun, eli EQ-koriin palaamista. Siitähän meiltä sitten muodostui tämmöinen niin kuin Euro Think Tank, ja kirjoitettiin kaksi kirjaa, euron tulevaisuus, miten Suomi voidaan pelastaa, ja sitten tämä vähemmän tunnettu talouspoliittinen manifesti, jossa yritettiin sitten kertoa, jos nyt euro otetaan annettuna, niin mitä sitten voitaisiin tehdä. Niin, kyllä. Ne oli hauskoja aikoja, oikein mukavia kokouksia. Mehän kokoustettiin oikein kunnolla ja tehtiin kaikenlaista tutkimusta. Mutta nyt voitaisiin mennä tähän niin kuin päivän tilanteeseen. Eli Maailman terveysjärjestö on julistanut koronaviruksen pandemiaksi. USA on laittanut ilmatiet kiinni Eurooppaan. Paitsi Yhdysvaltain kansalaiset saa palata. Ihanaa. Italia, joka oli se heikko lenkki euromaissa ja muutenkin, on käytännössä pistänyt Pohjois-Italian ja Etelä-Italiankin kiinni. Ja aikaisemmin Kiina on ollut hyvinkin kyykännyt syvälle, mutta ilmeisesti vähän toitupuins uralla. No niin, sitten tämä menee tämmöisen niin kuin Nicholas Taleb-nimisen taloustieteen tutkijan tontille. Hänellä on kaksi konseptia. Selitäkö vaikka tämmöisen musta joutsen, mitä se tarkoittaa? Joo, siis musta joutsen on semmoinen erittäin harvinainen käytännössä tapahtuma, joka on mahdoton ennustaa, mutta sillä on suuri vaikutus. Joo. Eli tämmöinen korona, kaikki pandemiat, tulivuoren purkaukset, tämmöiset käy siihen oikein hyvin. Että se on siis semmoinen, jota ei pystytä näkemään, mutta silloin sen tulemista, mutta silloin niin kuin valtava vaikutus. Tämä korona on niin kuin hyvin klassinen musta joutsen. Joo, häntä riskiä oikein kunnolla. Kyllä. Joo, ja sitten normimallit ei enää siinä toimi, mutta sitten kuitenkin ehkä sitä voi kuitenkin niin kuin ennakoida. Että hänellä on semmoinen toinen kirja kuin Antihauras, ja hän analysoi monen monta systeemiä niin, lääketieteestä, mikä on taas aika topikalla tähän talousjärjestelmään, että on olemassa niin kuin vankka systeemi, joka kestää iskuja, mutta murtuu ehkä niin kuin tarpeeksi tätä otaa. Sitten on tämmöinen hauras systeemi, jota on eurojärjestelmä on mun mielestä hyvinkin hauras systeemi, olet varmaan samaa mieltä. Joo, sitten tämmöinen niin kuin velka kuplaan hauras systeemi ja kuplat yleensäkin. Ja sitten on hyvin harvinainen systeemi, semmoinen antihauras, joka ottaa iskua ja vahvistuu siitä. Niin, kyllä. Eli esimerkiksi niin kuin ihmisen lihas on tietyllä tavalla antihauras, joo, että se vahvistuu. Joo. No nyt meillä on näitä hauraita kuplia niin kuin vähän joka suunnalla, niin mun mielestä voitaisiin lähteä purkaamaan niitä vähän. Että joo, kyllä, oikein mielellään. Niistä me ollaan tässä varoiteltu 3 vuotta. No niin, ja nyt olette todistettavasti oikeassa. Niin muuten tuossa Rubini sanoi eilen CNBC:llä, että hän ei ole Dr. Doom. Joo. Hän on realisti. mä ajattelin sitä, että se on ihan sama. No niin, joo näin. Se realismi joskus kohtaa. tosi paljon. Tosi rahoitusmarkkinetta, joo. Niin, aivan joo. Mutta aloitetaanpa vaikka nyt siitä Kiinan kuplasta, joka tietyllä tavalla tuntui vielä viikko sitten, että se olisi vähän ollut jo takanapäin koronan suhteen, mutta sä oot niinku vuosia analysoinut sitä Kiinan varjopankkivelan kumuloitumista siellä. Joo. Kommunistisessa systeemissä. Voisitko sä vähän niin kuin kuvata niitä tasoja, kun niitäkään ei ihan ymmärretä? No se on hyvin
tavallaan pitkä selitys olisi, mutta jos ajatellaan sille, että niin kuin pankkisektorin koko on vuodesta 2008 kasvanut noin 500%. Joo. Ja se menee vähän limittää tämän varjopankkisektorin kanssa, mutta se on nyt se on viimeisen luku, minkä Kiinan kansanpankki tarjosi vuodelta 2017, oli, niin siitä kun laskee, niin siitä saatiin, että se oli hetkinen 357% bruttokansantuotteesta jotain siinä haminoilla. Mm. Siis aivan käsittämätön luku, että Jenkeissä silloin ennen kuin 2008 kriisi alkoi, niin varjopankkisektorin koko oli jotain noin 230% PKT:stä. Eli siis Kiinan talous on niin kuin valtavalla tavalla leveroitu semmoiseen pisteeseen, että ei se tule kestää tämmöistä niin kuin iskua. Mm. Ja isku tuli, ja se aika hyvin eristettiin ainakin virallisten raporttien mukaan sen, että koronatartunta estettiin, ja tavallaan ainakin mitä mä oon nähnyt reaalimaailman Kiinan kaupunkien väliset liikenteet ja osittain tavaraliikennekin alkoi palautua. Mutta sitten voidaan palata tuohon Kiinaan, mutta sitten Italia of all places, niin Euroopassa oli sitten kakkonen ja se näyttää niinku hyvin synkältä muutenkin, että tavallaan siellä on koko ajan. Eli voitaisiin vähän muistella tätä Italian haurautta niinku monelta suunnalta. Niin, no se kai se Italian hauraus on, siellä on niin kuin valtavat määrät sitä velkaa. Että oliko se valtionvelka, jos katsoin, oliko se 2,6 biljoonaa euroa. Ja tuottavuuskehitys on ollut pitkään todella heikko ja väestö on vanhaa. Ja semmoinen asia, mihin ei ihan yleisesti ole hirveästi kiinnitty huomiota, on se, että kun euroon mentiin, niin sieltä on pikkuhiljaa valunut sieltä varsinkin pohjoisissa Italiasta sitä valmistusteollisuutta. Muualle, koska kustannustaso ei ole niin kuin kestänyt siinä. Ja tämä on niin kuin, tämä euron niin kuin ongelmat nousee nyt hyvin keskeisellä tavalla esille tässä, niin kuin, kunhan tämä kriisi tästä kunnolla pääsee käyntiin. Joo, ja toisaalta se Pohjois-Italia on ollut se niin kuin ahkera, niin nyt kyllä, se, tämä nimenomaan tämä korona siellä. Joo, kyllä, että se on pahemmassa paikassa. Joo, että tuottavuus ei tunne hyvältä siellä, ja sitten siellä on niitä, pankkisektori on tämän valtionvelan lisäksi hyvin leveroitu, kyllä. Se on paikallisesti aika paljon rahoitettu, ja se on rahoittaa myös niin kuin tällä kohtaloluupilla Italian valtio aika vahvasti. Ja sitten siellä on aika melko mätiä nämä niin kuin saatavat. Joo, niin on. Että siellä on se pankkisektori on hirveän huonossa kunnossa, mutta eipä se ole kauhean hyvässä niin esimerkiksi Saksassakaan. Että se on se niin kuin koko Saksa, Ranska, Italia. Että se, mutta nythän on jo niin kuin pankkien ongelmat on jo aika selkeästi noussut Italiassa esille, että että on hyvin vaikea nähdä semmoista kehityskulkua, mikä ei johtaisi pankkikriisiin Euroopassa. Joo, ja sitten, mutta onhan meillä 60 miljardia varattu sitä varten. Niin, joo, se taseet pyörii siellä jossain biljoonan päällä, tai siis niin kuin, sehän on siis pelkkä Deutsche Bankin tase on niin kuin 1 biljoona. Joo. Se on niin kuin, siis valtavia ne summat. Joo, siis 35 niin. biljoonaa taitaa olla tämä koko euroalueen pankkisektorin taseen loppusumma, että siinä 60 miljardia ei ihan nyt sillä riitä. Sillä ihan hirveästi jo tehdä. Joo, huomasin ilokseni, että mä silloin 2012 hirveällä tuskalla kirjoittelin semmoisia niin kuin sivun pituisia blogauksia, miten EVM ja ERVV ei niin kuin ole huonoja systeemejä, niin niissä ei ole kapasiteettia, niin sitäkin ollaan nyt sitä EVM:ää ollaan vähän tässä yritetty saada niin kuin pankkitukivälineeksi, mutta ei taida ehtiä tähän. Ei taida ehtiä tähän, että kyllä tämä lävähtää nyt käsille. Plus sielläkin on 120 miljardia kapasiteettia, että sekään niin kuin ratkaisee yhtään mitään. Ei sitä pitäisi olla siis hirveästi. Joo. Siis jos niitä, oliko nyt niitä kun järjestelemättömiä niin tappiollisia lainoja, niitä taisi olla pelkästään niin kuin biljoonan verran, tai että sitä on saatu vähän hyvin kyseenalaisilla keinoilla niin kuin viety alas. Joo. Mutta että ei siis kyllä nyt tässä, niin kuin, tässä vaan odotellaan, että toiminnan pankkisektori syttyy liekki. Näin, no otetaan sitten taas yksi piirtejä aihe, eli niin kuin sit ne keskuspankkien taseet. Niin sinnehän on nostettu joka alueella aika paljon kamaa, niin kuin nämä Kiina, Jenkit ja Eurooppa. No, aloitetaan nyt vaikka Euroopasta, niin Euroopassa niin QE on ihan päällä, ja sinne ostetaan niin kuin lähemmäs nyt 3000 miljardia euroa jo ostettu valtionvelkaa, ja sitten niin kuin on hieman kokeiltu ostettu yritysvelkoja, hyvälaatuisia. Yksi ratkaisuhan on tietysti, että EKP sviippaisi ne niin kuin roskalainat, mutta siihen ei varmaan nyt Saksa suostu. Eli ei varmaan. Sitten tuli yleisökysymyksiä, tuli muuten siis kymmeniä, että sä oot hyvin suosittu. Niin yksi niistä on, että no mitäs toi helikopteriraha, että jättäisi vaan niin kuin eurokansalaisten tilille vaikka touhu tonni tai muutama.
Niin, no siinä on kaksi keskeistä ongelmaa. Ensimmäinen on tietenkin Saksa. Mm. Ja ne ei varmasti tule poliittisesti hyväksyä. Ja toinen on se tekninen, että ei ole mitään keinoa, miten EKP voisi sen niin kuin käytännössä toteuttaa. Että se pitäisi jotenkin pystyä antaa pankeille semmoista rahaa, mikä sitten niin kuin hävisi vaan EKPn taseesta ja sit se, ja pankit lainaa se eteenpäin. Joo. Mutta että kun siis EKP ei, niin kuin siis käytännössä saisi tehdä tappiota, sitten olisi valtava tappio. Joo. Sen pitäisi käyttää sitten, se pitäisi pääomittaa tai sitten painaa sitten niin kuin rahaa sen kattamiseksi käytännössä. Niin. Eli tämä on niin kuin hyvin hankala kuvio, se on niin kuin se on mielenkiintoinen teoreettinen konsepti, se helikopteriraha, minkä herra Estes, kuten esitti tänään tämä Bernanke. Aikaisemmin oli sille voi herra Estes, hyvin kuuluisa rahoitus. No anyway, niin, mutta se idea oli siinä, että helikopterit, se esitti semmoisen hypoteettisen tilanteen, että helikopteri lentäisi jonkun kaupungin yli ja sitten säkeisi rahaa, se ei ikinä toistu. Niin, oliko se Friedman muuten? Joo, Friedman. Siis nyt on pitkä päivä takana, en muistanut nimi. Mutta niin kun, että siinä oli se kaksi ehtoa, että se on kertaluonteinen, kaikki tietää, että se ei toistu. Jos EKP nyt aloittaa jonkun tämmöisen, niin se ei niin kuin, kaikki tietää, että sitä voidaan. Ja jos maailmanhistoriassa yksi asia tiedetään, että siinä vaiheessa, kun sanat poliitikoille tai kansalaisille oikeuden päättää siitä, että paljon sitä rahaa painetaan, niin se on sitten se rahatalouden loppu. Niin. Et siis se niin kuin, kaikki semmoiset ajatukset nyt pitäisi yksinkertaisesti vaan niin kuin hylätä, hyväksyä, että nyt tulee kova isku ja sitten miettiä, että miten tästä selvitään, ei Eurooppana, ei euroalueena, vaan yksittäisinä maina. Siinähän on siis Trumpin advisorit ehdotti siis itse asiassa verotuksen väliaikaista lopettamista ja sitten valtion velolla sen kattamisen, niin se kuulostaa niin kuin aluksi pöljältä, mutta siis sehän on samantyyppinen vaikutus. On, joo, eli siinä tietysti on eriarvoisuutta. Niin kuin ei ehkä pienene sillä, koska jos varsinkin rikkaiden verot vähenee, niin se tietysti on ikävää, mutta tämä on niin kuin yksi tapa toteuttaa niin kuin melkein helikopterirahaa. Että tavallaan, paitsi se ei tulisi keskuspankista. Niin, ei. Mutta sitten voitaisiin antaa anteeksi valtion velka, mutta siitä ehkä tulee siitä tulee paha ongelma, että sitä esimerkiksi Fedihän ei saa tehdä sitä, EKP ei saa tehdä sitä. Ja niin kuin, tästä ollaan juteltu. Niin, tästä ollaan puhuttu paljon jo. Eikä sinä ei vaivata kuulijoita. Ei vaivata, se menee niin tekniseksi sitten riitelyksi vielä. Näin, mutta oletko silti väärässä? No joo, mutta sorry. Ei, sulla on enemmän kredentaalia tässä. Mutta no nyt otetaan sitten pieni raapasu sitten vaikka jenkkeihin. Eli Fedihän on aika, se ei ole niin kuin kauhean kierrätty, ne lopetti jo muutama vuosi sitten sen niin kuin QE:n, eli keskuspankin taseeseen niin valtionvelkojen nostamisen. Niin voitaisiin vähän miettiä, että siellä on kuitenkin jotenkin se tase onnistunut nousee, vaikka sen pitäisi niin kuin laskea, että mitä siellä sun mielestä tapahtuu? No siellähän oli semmoinen mielenkiintoinen juttu, että ensinnäkin se taseen pienentämisohjelma piti lopettaa vuosi sitten, tai reilu vuosi sitten, kun meinasi mennä, ei osakemarkkinat, vaan yrityslainamarkkinat meinasi kaatua. Sitten tammikuun alussa, niin se oli pakko sitten ruveta muuttaa niitä puheita. Mutta sitten syyskuun 16. päivä kävi semmoinen, että osto- ja jälleenmyyntitodistus, sen eli niin kutsuttu repomarkkina, siellä yhtäkkiä korot karkas. Ja Fed sitten aloitti poikkeusohjelmat siellä, eli rupesi tarjoamaan niin kuin yliyön lainotusta ja pidempiä 2 viikon 30 päivän lainoa siellä, mitä se ei ole tehnyt sitten finanssikriisin jälkeen. Joo. Ja siinä oli semmoinen mielenkiintoinen hetki, kun oli lokakuun FOMC, siis Fedin niin kuin pressi, joka aina kokouksen jälkeen, niin se oli hyvä, kun siellä siis Powell sanoi, siis pääjohtaja sanoi, että jostain syystä silloin 16. päivä, niin pankit, joilla oli reservejä, niin ei mennyt tarjoamaan niitä markkinoille enää. Ja seuraavassa pressissä tämä oli muutettu ja sitten puhuttiin, että ei ollut riittävästi reservejä, bla bla bla. Mutta siinä mä uskon, että siinä hetkessä niin Powell lipsatsi se totuus. Eli siellä oli luottamusongelma. Ja siihenkin on nyt esitetty kaiken näköisiä ongelmia. Nythän se muuten kasvaa valtavaa vauhtia se, mitä Fed sinne pumppaa rahaa. Ja repo on siis aivan, se on aivan niin kuin ennätyslukemista taas. Mutta siellä niin kuin sit, kun sitä ruvettiin penkomaan sitä repomarkkaa, niin paljastui, että hedge fundit, money market fund, siis rahamarkkinarahasta, tämmöiset on osallistunut sinne jo vuosien ajan. Ja ne on semmoinen järjestely, että se on niin kuin tavallaan, voisiko sitä sanoa sisarrepoksi tai semmoiseksi, minkä kautta ne pääsee sinne, mitä nyt ei ehkä kannata tässä ruveta käymään läpi. Mutta se ongelma, että tässä kaiken taustalla
on se, että kun keskuspankit aloitti nämä poikkeusohjelmat, niin korothan on painunut naurettavan alas valtionvelkakirjoissa, ja sitten sijoittajat on pakotettu siirtymään niin kuin riskisempiin tuotteisiin ja tai käyttämään suurta velkavippua, että kun sä ostat sitä niin kuin alhaistuottoista velkakirjaa useita niin kuin alhaisella tai halpakorkoisella lainalla, niin sä saat siitä ison tuoton. Ja meillähän selviää vasta puolentoista vuoden päästä, kun Fed julisti ne 8 vuodeksi salasiksi nämä sen syyskuun, mitä silloin tapahtui. Me tiedetään sitten silloin, kiva, että myöhään ei milloinkaan, mutta todennäköisesti siellä on kyse siitä, kun sinne ei, siis isot jenkkipankit ei halua lainaa rahaa edes yhdeksi yöksi riittävästi. Todennäköisesti kyse on siitä, että siellä on niin pahasti leveroituja hedge fundeja ja rahastoja ja kaikkea muuta siellä, ne vaan niin kuin pelkää nämä isot pankit, ne kaatuu ja siitä ei niin kuin tuu, ettei ne saa rahojan takaisin niin kuin yhden yön. Ja tämä on niin kuin, se on niin kuin hyvin kriittinen ongelma siellä. Eli kun ajatellaan, että 2008 kriisissä se stressi näkyy pankkien välillä. Nyt tämä niin kuin voimakkaasti leveroidu äärimmäisen spekulatiiviseen pisteeseen ajatu rahoitusmarkkina, niin tämä oli todennäköisesti se ensimmäinen oire. Joo. Ja nyt sitten tulee toinen kulma, tulee sitten siitä, kun niin nythän tämä koronavirus iskee nimenomaan reaalitalouteen, se iskee yrityksiin. Ja sitten kun yrityslainamarkkina on äärimmäisen myöskin leveroitu ja spekulatiivisessa kuplassa, niin tässä muodostuu semmoinen yhdistelmä, että eilen illalla myöhään me lähdettiin meidän asiakkaalle ensimmäistä kertaa koskaan niin pääomamarkkinan romahdusvaroitus. Okay. Ja sanottiin, että siinä on nyt monta syytä, mutta nimenomaan se, että nyt niin kun asiat on sulamassa alta niin nopeasti ja nimenomaan, että tämä yrityslainamarkkina, mistä me ollaan kaikki niitä huolissaan, että se voisi olla niin kun menossa. Me sanottiin, että se ei toteudu huomenna eikä välttämättä silleen, mutta jos nämä trendit jatkuu, niin se voi olla viikkoja osia. Joo. Ja se olisi niin kun aivan niin kun karsea tapahtuma. Joo. Mutta se on, siis kun kaiken takana on tämä keskuspankkielvytys, 11 vuotta, siis pitäisi kysyä, pitäisi niinku raahata tänne, ottaa liikaisen Erkki ja Draghi tänne kysymään, mitä te mietitte, siis mitä te mietitte, että elvytitte niinku 10 vuotta noususuhdanteessa. Että jos voimasanoja siis saisi käyttää, niin mä kysyin, että mitä veetä. Mutta siis on mun mielestä on aivan selvää, että niin nämä keskuspankkirit pitää jossain vaiheessa raahata vastaamaan tästä hommasta, kun tämä kaatuu. Mutta siitä sä voit olla tietenkin eri mieltä, mutta joo. Joo, siis vähän nyt ehkä livettiin tuosta alkuperäisestä kysymyksestä. Ei, se on mielenkiintoista. Ehkä siinä itsekin niin kun mä etin sitä toissa viikolla nyt Safe Assetia ja sitten mä niin kun varmaan miljoonat muut, niin huomasin sitten kuitenkin, että jenkkisysteemi kaikesta niin kun heikkoudestaan huolimatta, niin pistin, niin kun en muuta keksin, niin pistin osto-orderin tuohon niin kun bondirahastoon. Ikävä kyllä se on niin kun johdannaisilla oli toteutettu osa siitä, niin ne sulki sen. Eli se meni niin sinne, että tuli niin paljon niin investmenttiä, että ne ei pystynyt niin toteuttamaan sitä. Eli siis tämä on osittain oireilee sitä, että se niin alla oleva asset, eli niin jenkkien bondi on niin scarce asset, ja sitä tarvitaan kollateraaliksi kaikkialla, ja sitä ei ole tarpeeksi, ja sitä joutuu niin syntetisoimaan. Sitten ja sekään ei ole ehkä hyvä, koska sitten nämä johdannaiset saattaa olla vähän, sielläkään ei ole kollateraalia sitten. Niin, siellä ei ole, ja sitten voi tehdä vain omia temppuja sitten, että kun niin kuin stressi nousee. Joo, ja miettii vaan tässä, kun tämä on nyt yli 20% laskenut tämä pulkkamäki, niin siinä sitten samaan aikaan niin kuin jengi läiskii niin kuin shorttia vielä päälle. Niin, ja kun niitä pitäisi kattaa toisella puolella, niin. Kuinka niin kuin tervettä kamaa tässä on muodostunut nyt parin viikon aikana. No niin, just niin. Ja sitten ihan oikeasti, niin joku tuossa juuri Twitterissä kommentoi tänään, että niin hän niin kuin katsoo sitä, että sitten kun tulee ensimmäinen epäonnistunut Yhdysvaltain treasury-myynti, niin sitten homma on niin kuin siinä. Joo, niin. Mutta toisaalta se on, mä en itse kyllä usko tuohon, koska se niinku flight for quality on niin kova, että siis mäkin ostaisin sitä jenkkibondia, että jos sitä vaan myytäisi, kun sitä ei ole. Joku sinne se niinku tungetaan, että mietit tavallaan, että jos sulla on vaikka eurooppalainen niinku asset manageri ja sillä on vaikka Italian bondia, niin mitä se on niinku tehnyt tässä viimeistä viikolla? Ei, se on ihan selvä, mutta että siis tässä niin kuin nyt leijuu kaiken näköisiä ideoita, on niin poikkeuksellinen tilanne, että kaiken näköisiä niin kuin ajatuksia leijuu siitä, että jos. Kyllä, kyllä. Niin ja nyt tämä koronareaalivaikutus on vasta alkanut Jenkeissä. Niin on, en mä sano, että se reaalivaikutus juuri näkyy muuta kuin satamissa vielä. Talousindikaattoreissa ei näy, että kyllä meille se iskee huhtikuussa todennäköisesti muutama niin kuin kuukauden viiveellä ne aina tulee Kiinasta. Ja sitten sit alkaa vasta todella tapahtua, nyt on niin kuin tämmöinen
tanssiin kutsuvasta menossa. Oi ihanaa. Voitais ehkä pureutua tuohon, koska ne on niin järkyttäviä nämä hieno raportti, mitä Tuomas tekee tämmöistä Q-reviewtä, niin tässä on niin, siis musta joutsen. Niin, eikä olisi pakko korjata, että me tehdään. Meitä on niin kuin 6 osakasta. Meidän ennustetiimissä on tällä hetkellä 4 tyyppiä. Joo. Semmoisen mä voisin sanoa, että tämä taitaa olla ensimmäinen kerta meidän yrityksen historiassa, kun koko ennustetiimi on sitä mieltä, että tästä ei enää nousta. Okei, siellä ei ole enää niitä niinku, rahoitusmarkkinakomitean niinku, outlier-pisteitä enää. Joo, ei kyllä ne kaikki nyt sumpaillut siihen. Nyt mennään. Joo, oi voi. No, mutta sitä on kysytty useammallakin suulla, että kuinka syvälle tämä menee tai voisi mennä ja sitten koska tämä toipuu ja minkälaisella kuokkaliikkeellä täältä niinku, noustaan. No me itse asiassa tuossa niin me yritettiin niitä haroa niitä skenaarioita, niitä oli 3, josta se optimisti oli nopea toipuminen ja se nyt on about niin kuin mennyt. Että se ei taida nyt, se ei taida, että tämä asia on liikkunut niin nopeasti, mutta mut siis kyllä se niin hirveältä näyttää sit kun niitä rupeat ajamaan niitä pahempia skenaarioita, että oikeasti se pohja on todella kaukana. Että vasta talousvaikutus alkaa niin kuin näkyä. Mutta kun tämä Euroopan pankkikriisi todennäköisesti iskee, alkaa ehkä kesään mennessä, niin sitten mennään kyllä hirveän nopeasti sinne alas. Mm-hmm. Me nähdään pohja jossain siinä 21-22 tienoilla ja 23 jo toipumista. Mm-hmm. Jos niin kuin saadaan pidettyä nämä perusasiat kunnossa, eikä tämä karkaa niin kuin todella vakavaksi globaaliksi pandemiaksi tämä, mm-hmm. tämä niin kuin korona. Sitten jos odottaisiin ihan oikeasti pistää niinku rajat kiinni ja niinku rahdit kiinni, niin sittenhän sit, niin olisi hyvä sit kyllä alkaa mennä säilykekauppaan aika ripeästi. On moni jo mennytkin. Siis on juu, kyllä mä ymmärrän sen, mutta mä en niinku uskota vielä se, että niin. Se on se, mutta tässä tulee siis todella vakava lama. Mm-hmm. Joo, ja sitten nämä hauraat systeemit. Miettii vaikka sitä Italiaa, että tavallaan, että jos nyt sitten Saksa viimeistään estää sen, että sinne nyt ei 100 miljardia edempää niin hassata. Niin. Se pohjaton pussi. Mutta siis tätä hauraat pitää nyt ottaa niin isosti niin globaalisti, että kyllä se suuri hauraus tällä hetkellä, suuri riski on siellä pääomamarkkinalla niin. Ja Euroopan pankkisektorilla. Joo. Eli siis meillähän on suurin keskittymä, ehdottomasti suurin keskittymä, niin näitä globaalisti isoja tärkeitä pankkeja, G-sippejä. Joo. Ja kun meillä alkaa pankkikriisi, niin se menee globaaliksi hyvin nopeasti. Joo. Mä oon yrittänyt niin kuin jenkeleistä selittää, että kun ne meidän pankit on vahvassa, että sillä on ihan sama, kun se tulee Euroopasta. Nyt teidän ei pidä tuijottaa sitä niin kuin omaa länttiä, vaan että se tulee niin kuin Euroopassa pankkikriisi. Mutta jenkeissä tosin sitten voi kaatua tämä yritysvaramarkkina. Että tässä on vähän, niin kuin tässä maailmantaloudessa on 3 semmoista heikkoa kohtaa. Ensinnäkin Kiina on vetänyt maailmantaloutta ja se on tehnyt sen valtavan velkaelvytyksen täysin kestämättömän. Mm. Sitten on Eurooppa, tämä pankkisektorin ongelmat ja jenkeissä tämä pääomamarkkinaongelmat, pääomamarkkinakupla. Joo. Että tässä on niin kuin semmoinen, kun katsoo esimerkiksi suuren laman, 1930-luvun suuren laman, niin niitä samoja elementtejä, niin ne on kaikki niin kuin paikallaan, mutta eri maissa, näissä johtavissa isoissa maissa ja alueissa. Joo. Maailmassa. Ja se on, mikä meitä on huolestuttanut nyt niin kuin 2,5 vuotta aika kovasti. Mutta hirveän kauan nämä keskuspankit on saanut tätä niin kuin potkittua tätä palvelua eteenpäin. Syöden samalla kaiken elvytysvaransa. Se on aivan käsittämätön, miten ne voi tehdä niin. Mm-hmm. Joo, näin se on. Että siis euroalue varsinkin on niin kuin jumissa 0,5% ja niin kuin miinuksella ja tavallaan se ei niin kuin auta kyllä yhtään sen laskeminen, se vaan pahentaa todennäköisesti. Ei pahentaa vaan. Nehän ei laskenut tänään, että se yllätys. Niin, mutta se ei, koska se negatiivinen korko on tuhoa pankkeja. Niin, on se, joo, kyllä, juu. Siis jos jotakin duuneja ei haluaisi tällä hetkellä, niin kyllä se Lagarde ja niin Powell sitten seuraavaksi. Joo. Että niin ne on niitä ihan viimeisiä hommia nyt. Joo. Sitten niin joku pontsi varmaan, niin EVM-tyyppinen, niin viekkeli, jota niin EKP lainottaa ja se pistetään niin tekemään likainen työ, niin semmoisia skenaarioita varmaan mietitään tässä. Että varmaan mietitään, mutta siinä on kyllä, se on niin lähellä sitten ihan suoraan niin kuin näiden rikkomista näiden meidän perussopimuksia. Plus se kapasiteetti on surkean pieni. Se on surkean pieni. Niin. Ei, tässä mun mielestä tässä ei oikein tehtävissä yhtään mitään tällä hetkellä muuta kuin ottaa se vastaan, mitä tulee. Joo. Ja sitten etsii mun mielestä ne syylliset myöskin, että miksi näin surkeaseen tilanteeseen joudut. Ja ne löytyy, no nehän yksi istuu tuolla, ei ole kovin kaukana tässä tuolla, niin milläs kadulla se Suomen Pankki nyt onkaan. No, pieni. 2% vaikutusvalta. EKP-päämaalainen. Niin, no siitä olisi sitä voinut vastustaa. Niin. Joo, kurja tilanne sitten, jos miettii tätä, kuitenkin jossain vaiheessa toipuu ja johonkin ne pitää ne
vähät huvennet resurssit laittaa tässä, niin onko sulla nyt joku siis syvä jää niin kuin jemma, mitä, siis missä niin kuin yleiset, jossain siis, pysyisi siis rahaa? Siis kyllä me yleisesti suosittelen fyysistä kultaa. Okei. Okay. Meillä on nyt itse asiassa tänään just julkaistiin päivitys tuosta meidän varautujen bunkkerin raportista, ja missä ollaan analysoitu näitä niin kuin kriisejä. Ja tämä syvyys, mikä tässä odottaa, niin kyllä siellä on hyvin hankala. Niin sitten tämä korona heittää vielä sen, että ajatellaan, että Saksa on ollut Euroopan turvasata, mutta ajattele, jos siellä niin puhkeisi joku Iranin kaltainen, tiedätkö, se leviisi ihan täysin ja joutuisi laittaa kaikki kiinni ja koko talous pysähtyisi. Ja sitten nyt on paljon velkaa, että se kaatuisi siihen ja kaikki muut tulisi, niin siinä olisi yhtäkkiä, niin olisiko se sitten enää turvasatama se bondi? Rupesiko jengi tosissaan pelkäämään sitä sijoittaa, että se saattaa niin defaultata siihen? Eli tämä niin kuin korona heittää tässä ihan niin kuin uuden. Joo, mä en itse asiassa usko, että niin kuin välttämättä korot niin kuin jäätävästi nousee, mutta mä luulen, että niin kuin pääomakontrollit niin kuin euroalueen sisällä on niin kuin ihan realistinen. Miten sä ajattelet, että korot ei nousisi? No siis lähinnä just tämä safe asset niin kuin flightti, että ne pitää johonkin tunkeen. Miksi se johonkin on niin kuin euroalueen? Eihän se olekaan muuta kuin, että ihmisellä ei ole niin kuin ne ei saa sitä jenkkiä bondia, mäkin yritin, enkä saanut. Niin, aivan. että sulle ei anneta sitä, ja siis voi olla, että jenkkikin pistää sen, niin kuin, ettei ne niin kuin välttämättä edellisessä kriisissähän ne niin kuin rahoitti taalan likviditeettiä EKP:lle. Niin. Luotiin tämmöisiä niin kuin rahoituskanavia, niin mä luulen, että Trumpi on niin inhottava ihminen, että se ei paljon piittaa Euroopasta. Mutta eikö sua niin kuin huolestuta yhtään se, että tässä on tapahtunut, nythän on mennyt niin kuin jo biljoonitta on mennyt finanssivarallisuutta tuhoutuna. Tämä vaan jatkuu, sitä tuhoutuu ihan vaan lisää. Että sitä on itse asiassa sitä, niin kuin hakemasta safe niin kuin haveniä, niin koko ajan vähemmän sitä rahaa myös. Sekin pienenee koko ajan. Siis kun ajatellaan tämä nyt sanotaanko puoli vuotta eteenpäin, niin sitä voi olla tosi vähän sitä. Tai siis tässä voi olla niin kuin hirvittävä niin kuin finanssialaisesti tuho olla edessä. Kyllä, ja sitten tietysti pitäisi adjustoinen niin kuin velkakirjatkin alaspäin ja velkajärjestelyyn. Siinä voi tapahtua aika paljon, että voi olla yhtäkkiä, että sitä ei olekaan ihan niin paljon sitä finanssivarallisuutta hakemassa. Niin. Joo, ja sitten tietysti ajatellaan, kuinka paljon tässä on niin kuin reaalisia buffereita, jos ihmiset pistetään niin kuin pakkolomautuksiin ja muuta, ja ne joutuu pitämään niin kuin lapsia kotona niin kuin jossain kotihoidossa. Ja tavallaan sitten monellahan on niin kuin vain muutaman viikon niin kuin likvidit varat. Niinpä. Että tässä pitäisi sittenhän nekin pitäisi niin kuin lykätä valtiolle. Niin kuin, kyllä, sitten ehkä tämä meidän nykyinen hallitus on myötämielinen tämmöiselle niin kuin lisävelonotolle, mutta ne tulee aika kovia. Niin, kovia ne deltat mahdollisesti. Niin, tulee ole tosi kovia. Että nyt siis kyllä se tilanne on niin kuin paha, että onneksi siitä nyt ei ole mitään puhetta ollut mistään elvytyssekoilusta. Siis tuossa tulee ihan riittävästi maksettavaa muutenkin. Et jos me katsotaan, että meidän niin kuin se, jos muistan oikein, niin oliko se tämän todennäköisen skenaarion, oliko se peräti 14% Suomen PKT:lle ensi vuonna hitti ja 15 seuraavana. Sitten päästään lähenne nollaan. No niin, se on 30% kuoppa, jos menee tälle, niin sit voi miettiä, että paljon siitä lähtee niin kuin valtion tuloista. Niin, ja velka menee yli 100 niin, se heilahtaa kaikki. Et siis ei, kyllä valtiolla ei, tässä niin kuin, ei me voida niin kuin siihen turvautuu, että valtio tässä rupeaa auttaa, että kyllä tämä pitäisi enemmän niin kuin ruveta katsoa vähän niin kuin toistemme perään, niin kuin kansalaista ja ihmisten. Suomen valtio on kaikkea niin kuin tämmöisiä vastuuta, niin kuin meidän vientivastuuta on, vientitakaukset on todella isoja. Niin, siellä, kaikissa, niin, ihan niissä niin, kai laiva. Laiva, tila on siis risteilijäs, joo, ja nehän nythän menee tosi hyvin. Että just oli tuossa, mikä varustamo sitä Jenkeissä sanoi, että se ei ota yli 7 vai 60 enää niin kuin laivalle ollenkaan tällä hetkellä. Joo. Ja kovin moni tuskin on muutenkaan menossa. Niin. Että mitenköhän noille tilauksille käy. Ja, niin. Et täällä on piilossa niin kuin kaikkea tämmöistä, että kyllä meidän valtiolla on ehkä enemmän niin kuin semmoinen selviytymistaistelu edessä, että sinne ei voida niin kuin katsoa hirveästi niin kuin avun perään. Et meillä on siis luultavasti hyvin todennäköisesti ollaan 90-luvun laman tilanteessa, että se on niin kuin valtion selviytymistaistelu, mikä on edessä. Joo. Joo, tämä on kyllä todella synkkää kamaa tässä. Niin. Eikö tätä varten kutsunut tänne? Huomenna meidän muuten valtionvarainvaliokuntaa puhumaan. Joo, yllättäen mullekin muuten on tullut kyssäreitä. Nyt vähän selvästi, niin kuin, jos nyt vähän omaa häntää nostaa, niin se euron tulevaisuuskirjalla on mun mielestä niin kuin erittäin niin kuin
akuutti kirja silloin, ja niin kuin monet niistä niin kuin huomioista on taas niin kuin mun mielestä syytä kaivaa naftaliinista. On, kyllä. Että mielellään tiettyjä rojaan konsultoidaan ihan pro bono näistä. Ei tarvitse ihan kaikkea tästä niin kuin jutella ilmaiseksi. Jos keskuspankkirahalla maksettaisiin vaikka palkka. Sitäkin muuten. Sanoko mitä teemme. Sekin on muuten siis kaikenlaisia asioita, ihmiset ei tiedä niin rahoitusjärjestelmistä. Toi Mervyn King kävi Suomessa niin vierailulla, niin mä jututin sitä. Niin se sanoi, että niin toi englannin keskuspankki maksoi pitkään niin palkat keskuspankkirahalla. Että, siis, ihan niin kuin oli olemassa keskuspankin tili, johon sä sait palkan. Ja sehän oli hienoa aikaa. Työvoiman tuottavuus oli tosi korkea ja niin kuin, muutenkin meni hyvin. Joo, mutta kaikenlaista. On siis kaikenlaista säätöä on ollut, mutta että siis se syy on, miksi keskuspankit on laitettu itsenäisiksi, tai siis se on ihan selkeä syy, että se ei niinku, että sen rahan taikominen sieltä niin ei johda mihinkään hyvää. Joo. Et, no tästä me nyt taas, mutta ehkä me tehdään tämä aihe jälleen, koska en mä usko, että kuuntelijat jaksaa katsoa, kun me riitellään siitä tästä asiasta. Koska nyt, nyt on helppo juttu, että me odotetaan 3 vuotta, niin me tiedetään kaikki meidän keskinäisiä käännäisiä. On tullut vastaukset tässä keskuspankeista, että pitäisikö meidän lyödä tässä joku veto siitä? Joo, no lyödään vaikka vetoa. Mun mielestä tätä EKPn taset tulee meneen niin kuin negatiiviseksi, se sallitaan toi oma pääoma. Mä sanon siihen perään, että se ei, jos se sallitaan, niin EKP ei tule kestää sitä, vaan se kaatuu. Et mä sanon, että 5 vuoden päästä EKP ei ole. Okei, no siis mun mielestä siitä tulee EMF, niin kun se pontseutetaan sillä, että niin kun se kaikki ne, siinä vaiheessa ehkä 4000 miljardia niin euroa, niin jätetään vaan sinne lilluun ja sovitaan, että kukaan ei maksa mitään. Tai niin, mutta sehän on, että hienointa, jos EKP ajataan siinä vaiheessa alas, niin voidaan kirjata sen tappioksakin. Puff. Onko se viisi vuotta? Nyt on 13.3. Niin otetaan 13.3.2025 niin illallisesta vetoa. Sä sanot, että EKP toimii, sun negatiiviset pääomat, mä sanon, että sitä ei ole enää olemassa. Joo. Eikö THL mukana? Adios! No niin, nyt meillä on todistajakin sitten jokunen tässä. No niin, tästä tulee videotodistusaineisto. Kyllä, joo. Katsotaan sitten, kestääkö meidän zombie survival kitit siihen asti. Joo, niin jo missä syödään, että mä käyn ampumassa hirveä ja paistetaan se tuossa nuotiolla tyhjällä vanhella. Oi. No ei me kyllä siihen mennä, tai siis ei mennä. Joo, ehkä tuosta vielä niin kuin tuosta koronasta, siis sä oot sitäkin tutkinut, että kaikkihan me nyt ollaan epidemiologilla. Joo, kyllä ollaan tultu jo. Mutta siis onko sinulla siitä niin kuin jotain tilastoviisautta, että se tarttuvuus on ilmeisesti on... Se siis ihan ne viimeaikaisen, mitä... No okei, jos mä kerron tämän taustan, että me... Siitä on, siis oliko se tammikuun 3. viikon lopussa ruvettiin vähän katsoa, että mitäköhän nyt sitten oikein tuolla tapahtuu. Ja sitten se, kun se tilanne alkoi mennä tosi pahaksi, niin sitten aika nopeasti tehtiin se analyysi. Ja taisi olla 29. päivä tammikuuta, kun lähdettiin meidän asiakkaalle varoitus, että tässä, nyt tämä käynnistää kyllä jotain. Ja sitten seuraavan päivän taisi laittaa blogipihalle englanniksi samasta. Joo. Ja sitten kun me ymmärrettiin tietenkin heti, että joo, että nyt tämä pitää arvioida, miten tämä iskee. Mm-hmm. Ja sitten ainoa tapa on päästä siihen on yrittää ymmärtää, mitä tapahtuu ja miten se virus niin kuin kasvaa. Et tuli luettua valtavat määrät erinäköistä niin kuin materiaalia. Ja kyllä se kirjoittaminen oli lähinnä semmoista, että aamupäivä kävit sitä aina sitä koronaa niin kuin läpi ja niin kaikkea. Ja sitten olit iltapäivällä hyvin aistunut siitä kaikesta, mitä varsinkin se, kun se Wuhanin tilanne oli päällä, niin se näytti siis äärimmäisen pahalta, kun ei tiedetty. Leviikö se miten, että siinä oli jopa tämmöisiä spekulaatioita, että se menee ihan ilmateitse, ja sitten heti jengi miettii, että no se on sitten niin kuin Espanjan niin kuin flunssa, Spanish flu-tyyppisiä, tai tosissaan musta kuolema, se oli siis ihan karseet aika, ja sitten ei ihan hirveästi silloin julkisessa puhuttu, mutta niissä piireissä, mitä yrittiin seurata, niin sitä oli sitä spekulaatioa, ja nyt se onneksi siis näyttää, että se on pysynyt ainakin toistaiseksi niin tämmöisenä niin kuin pisaratartuntana. Se joku 70 000 ihmistä on vaan niin kuin läpikäyty, eli tietysti Kiinan populaatiossa aika pieni reiskä. Mutta se, ja sitten siinä on ollut se, että jotenkin, et,
ne, niin kuin ne eristystoimet on, niin kuin mitä WHO korostaa, hirveän tehokkaita ollut. Joo, tässä. Ja muutamassa viikossa niin. Ne menee niin kuin läpi. Joo, ne menee läpi, oikeasti menee läpi, mutta siihen pitää tarttua. Siihen pitää ottaa niin kuin, se niin kuin tiukka ote, että mä en ole epidemiologi enkä virologi ja muuta, mutta kyllä mä oon ihmetellyt näitä meidän THL-lausuntoja siitä, koska se on, siis kun ihan ekonomistina, kun oli tämä Huben alue, se otti niin kuin tosi iso hitin siitä, kun se karkas heti alussa, että siinä on ihan uskottavia raportteja, muun muassa toi Imperial College of Londonilla on semmoinen tartuntatautien tutkimusyksikkö, mitkä niin kuin löysi, että se oli joulukuun ensimmäinen päivä oli eka tartunta, ja sitten se pidettiin jemmassa, se pääsi niin kuin karkaamaan, mutta sitten siinä oli vieressä, niin kuin oli Tsensianin maakunta, siellä heti ne pisti niinku hirveät rajoitukset päälle, ja ne niinku, se ei lähtenyt leviä siellä muillakin alueilla siinä lähellä Kiinassa, ja se pysyi. Niinku. Ja kun voi ajatella, ne kustannukset on siinä, että laitat vähän nyt kiinni, ja sitten tulee pientä hittiä taloudelle, kun sitten, että se leviää, ja sitten sä pistät niinku kaikki seis. Niin se on niinku niin järkyttävä ero, että tätä ei tarvitsisi miettiä. Että sä vaan nyt vaan rajoitat, niinku, vaikka kun taas pariksi viikoksi laitat niinku, silleen, ja sitten se yleensä niinku blow over. Ja siitä oli just niin kuin oli tutkimus, että se huippu silleen, että jos se päästetään menee, niin se nousee todella isoksi. Ja monen loppuu sitä aika lyhyesti, niin kuin Wuhanissa kävi. Mutta sitten jos taas niin karanteeni ja muut rajoittamistoimet, niin sitten tulee semmoinen aika tasainen. Mutta se on vähän pidempi. Ja kyllä mä nyt valitsisin sen ekonomistina sen jälkimmäisen. No on tässä nyt aivan oikeassa, että tämä on niin kuin ihan liian löysin rantoja vedetty, koska ne niin kuin Suomenkin käyrät on, niin kuin, menee niin kuin viikkoa Ruotsia, jotka menee muutama viikkoa niin kuin muita maita jäljessä. Mutta on tässä nyt sitten kuitenkin eilen ilmoitettu, että 500 ihmisen tapahtumat niin on niin kuin suositettu, että ne perutaan. Joo, niin ja multakin me muutettiin kaikki huomiset palaverit, niin kuin videopalaverit. Joo, se on, ja ihmiset itse rupeaa, kun mä yritän, se on hirveän järkevää, mutta se on ihan turhaa. Niin mulla on muutama kaveri vienyt lapset koulusta vähän niin kuin laittomasti, että siis sekin saattaa saattaa olla niinku yksi ratkaisu, että nyt pistetään niinku kaikki massatapahtumat vaan kiinni pariksi kolmeksi viikoksi, niin mä uskon, että sit se pahin on siinä. Että se on ihan turha. Ja se taloudellinen isku, mikä sieltä Kiinasta tulee, niin se tulee olemaan niin hirveä, että se on aivan yhden tekevää, vaikka me tiedätkö, tuossa niinku kaksi viikkoa poltataan, tiedätkö kaikki jotain niinku pehmokarkkeja tuossa pihalla. Sitä tulisi vaan vähän lisää, se on niin hirveä muutenkin. Että kun se alkaa näkyä, ja tämä ei jengi vielä tajua, mutta se tulee niinku ensi kuussa. Sitten se alkaa, semmoinen, jos nämä jenkkimarkkinat ei kippaa ennen sitä, että mikä aiheuttaisi muuten, että onhan tässä niinku kaiken näköisiä uhkatekijöitä, mutta sitten se alkaa näkyä reaalitaloudessa. Ja sitten tässä vasta niinku täytetään, kuinka vakavasta asiasta tässä on kyse. Joo. Että niinku taloudellisestikin, että mihin tässä ollaan niinku joutumassa. Ja kyllä siinä niinku, ehkä tässä, kun me ollaan tosissaan varoitettu aika kauan tästä nyt kohtaa, tulee ekas rapsasta niin kuin 3 vuotta, missä sanottiin, että silloin se todennäköisyyskriisi ei ole kauhean korkea, mutta esimerkiksi varoitettiin, että tämä ei niin kuin kestä. Niin on se ollut niin kuin vähän turhauttavaa, että kun nythän jengi ajattelee silleen, että kun se oli tämä korona. Mutta kun ei se, siis korona itsessään olisi aiheuttanut taantuman, mutta se mikä nyt tulee, niin on paljon vakavampaa siksi, että nämä on ajettu niin kuin tämmöiseen haurauden tilaan tämä maailmantalous. Ja sitten kun katsot maailman historiaa, niin sokkei tulee aina. On se mikä vaan, niin kuin vaikka eihän kukaan 8-7 niin osannut arvata, että 3 vuoden päästä Neuvostoliitto on nurin ja sitten niin kuin sille. Mutta kun sä rakennat siitä taloudesta semmoisen ja finanssijärjestelmät semmoiset, se on tosi leveroitu ja Nikolas on tässä täysin oikeassa, että semmoisia systeemejä pitäisi päästä niin rakentamaan. Nyt kun kaikki sanoo, että ei mitään hätää, mitään kriisiä ei ole tulossa, sitten sitä ollaan oltu, no kun ne aina tulee tulee joku shokki sitten jostain, mikä sitten katkaisee se kamelin selä. Että tämä on ollut, niin kun, ja mä syytän tästä myöskin niin kun taloustiedettä, siinä mielessä, että meillä on niin kun, siis meillä on semmoinen ajatus jotenkin, että talous, niin kun, vaikka taantumia ei pysty ennustamaan, vaikka niin kun taloustieteen sisällä on niin kun pitkä, ja niin kuin toimiva kirjallisuus siitä niin kuin niistä ennustemalleista. Et meilläkin just me kirjoitettiin, niin kuin, siitä on nyt tasan 12 kuukautta, kun sanottiin, että se meidän mallit näytti, että se taantuma alkaa tässä niin kuin euroalueen jenkeissä, niin se alkaa tämän vuosipuoliskon aikana. Toki koronaa, niin malli ennakoidaan, ei sitten ollut mitään. Mutta katsoin euroalueen tilasto, niin mehän olisi varmaan painettu taantuma ilmankin. Mutta tässä on niin kuin monia semmoisia tekijöitä, että ihmiset on jotenkin saatu uskomaan siihen, että me ei pystytä näkemään taloudellisen tulevaisuuteen, se ei niin kuin pidä paikkansa, ja sitten ei ole mitään hätää. Keskuspankkirit on meille koko ajan selittynyt, mitään hätää. No nyt on hätä, isosti. Niin. Joo. Voisi tässä vielä niin kuin lopuksi pohtia, että nyt jos luovutaan tästä niin kuin hauraista systeemistä pakon edessä, koska ne ehkä tuhoutuu tässä ympärillä,
ja purkkia ei voi niin kuin potkia, niin tota, sitten on tämmöisiä niin kuin itävaltalaisia koulukuntia ja tavallaan tämmöisiä niin kuin kovan markkinahinnan puolustajia, että tavallaan kaikilla pitää olla niin kuin joku kova perusta ja mitään niin kuin höttöä ei saa syntyä siihen, kun kuplaa niin kuin luomaan sivusto, jolla ei niin kuin skin in the gamea tai tämmöistä niin kuin omaa riskiä. Ja jos sitä nyt lähtee sitten miettimään, niin tota, voisi vähän miettiä tästä, jos nyt vaikka euromaat siirtyy kaksoisvaluuttasysteemeihin tota, niin kuin pääomakontrollien. Ehkä me syödään valuuttoihin. Niin, ehkä, niin mutta niin. Meillähän on se veto siitä, että se EKP ei ole järppiä. Joo, se etlas rahaa siinä keskellä kuitenkin. Ja, niin sitten se voisi olla yksi ratkaisu, että annetaan niin kuin markkinamekanismin mennä. Ja se pätee sitten niin kuin isoihinkin maihin, että ei se nyt välttämättä ole Kiinallekaan fiksua, että se niin kuin et anna sen valuutan kelluun. Että, ei, tavallaan se... Että se, jos sä säännöstelet sitä niin kuin pääoman niin, virtaa, niin se johonkin se patoutuu. Niin ei ole, mutta kun ajatellaan, että pääomamarkkinat on vähän se, mitä nyt haluaa katsoa, niin semmoiset niin ainakin 900 vuotta vanhat. Modernit tosin ehkä vain 300 vuotta. Mutta se idea siellä kaikessa on aina se, että kun se hinta löydetään kullekin ajahetkelle. Ja sitten kun se on liian korkealla tai liian alhaalla, niin sitten niin korjaa. Et siis järjestelmien pitäisi olla semmoisia, että ne hinnat, että kun meidän ei missään nimessä pitäisi lähteä siihen, että jos jossakin markkina vähän niin kuin, tiedätkö, rommaa, että se heti yritetään pelastaa. Koska sehän on nimenomaan tämän niin kuin Talepin idea, että pitää, että niiden, ja itävaltalaisen koulukunnan, että pitää olla, että markkinat aina vaan heijastaa niitä tiettyjä arvoja ja reaalitaloutta, mitä siinä on. Niiden pitää antaa, niin kuin se hinnoittelumekanismi pitää antaa toimia suhteellisen vapaasti, että löytyy tämä koskee kaikkia valuuttoja, finanssia ja kaiken, että niin kuin kaikkia systeemejä. Niin se olisi mun mielestä se ensimmäinen lähtökohta, nyt kun tässä niin kuin noin lähes aika tarkalleen 100 vuotta kestäneet keskuspankkihulluttelusta nyt viimein todennäköisesti päästään eroon. Ei mennä siihen, mutta mä toivon. Ja niin kuin silleen, että oikeasti me että ruvettaisiin miettimään, että niin kuin markkinoiden pitäisi ohjata markkinoiden toimintaa, eikä mitään, tiedätkö, siellä istuu 12 keski-ikä ohittanutta taloustieteen tohtoria miettiä, että mikäköhän se luonnollinen korkokanta tänään olisi. Niin. Se on niin kuin naurettava idea, jota me makrotaloustieteilijät ollaan niin kuin pidetty hengissä aivan liian pitkään. Niin ei se luonnollinen korkokanta ainakaan ole -0.5%. No ei se ihan varmasti ole. Ja sitten aina kun sä muutat jotain, niin se muuttuu. Se on semmoinen niin kuin keijukainen, mitä siellä metsästetään. Ja sitten vakavasti tehdään akateemisia papereita, joo, kyllä semmoinen löytyy. Ei se. Se on ainoa, mikä sen pystyy hetkellisesti löytämään niin kuin markkinat. Ja mun mielestä se on niin kuin ainoa, mihin tässä voidaan mennä. Se luo nimenomaan näitä tämmöisiä robusteja systeemejä ja antihauraita systeemejä. Joo. Et niin kuin, no sä oot ollut pitkään rahoitusmarkkinoilla, sä tiedät, että miten niiden pitäisi toimia. Joo, niin. Joo, ei kyllä se noin on. Joo, tää on ollut todella masentavaa keskustelua. Katsotaan, nyt ne markkinat rankaisee tietyssä muodossa, kun se vapaa-paine sieltä purkautuu, niin onhan tuossa ihan täysi teurastus kyllä käynnissä tällä hetkellä, ja sun viesti taitaa olla, että tämä on vasta alkua. Että... Siis tämä on vasta alkua, nyt kun rahoitusmarkkinat menee, se alkaa reaalitalouden, ne on kaikki vasta tulossa, ja tämä menee tosi synkäksi. Mustat joukset lentää armaan, että siellä pommittaa. Joku kohta taloudesta jää vielä elämään. Joo, no mutta kiitoksia, tämä on ollut opettavainen keskustelu, ja toivotaan nyt kuitenkin parasta, että jonkinlainen käänne sitten sieltä löytyy, kova pohja. Ja aina se löytyy. Niin, ja ihmiset löytää kuitenkin reaalitaloudesta jotain puuhaa ja luovat, neuvottelevat keskenänsä transaktioita. Lopetetaanpa semmoiseen positiiviseen näkemykseen, että mehän ollaan sitten yritetty kaivaa niin kuin sen kriisin jälkeen. Kyllä me nähdään semmoinen hyvin voimakas teknologiavetoinen nousukausi, joka voi kestää jopa 10 vuotta. Tai siis, ja niin, mutta tämä on tietyllä ehdolla, että pitää päästä siihen markkinahinnoittamaan. Siellä odottaa kyllä hyvä tämä, kun nyt tulee olemaan synkkää sit seuraavat ehkä 3 vuotta. Joo, ja itse asiassa voisi ihan vielä pohtia, että koska hyvähän tässä on tosiaan, että ihmiset oppii etätyöhön ja oppivat niin kuin käyttää niin kuin tämmöisiä systeemejä, jotka niin kuin nojaa tämmöiseen niin kuin massatyöskentelyyn ja tavallaan hajauttaa ehkä sitä työtehtäviä sitten niin kuin vähän laajemmin, niin tässä niin kuin pakon edessä varmaan itse kukin niin kuin oppii tekemään vähän kotitöitä ja elämään sitten muuten kuin miten tässä on eletty.
viime vuosina. Ehkä joo, niin, kyllä. Joo, kiitoksia. Mulla on ollut Tuomas Malinen täällä neuvottelijakanavalla ja mä toivon, että kysymyksiä tosi tuli jo niin kuin siis kymmeniä ennen tätä jaksoa, että mä toivon, että ihmiset jaksaa kommentoida tätä jaksoa ja kirjoitella sitten kysymyksiä. Ja voi olla, että me otetaan uusi jakso ennen sitä 5-vuotista. No kyllä, ihan varmasti. Ihan varmasti. ehkä me voidaan katsoa syksyllä, että missä mennään. Joo, se voi kyllä, olla, että onko se -15% track. En ole vaan vielä. Kyllä. Joo, mutta mä sanon, että näihin kuviin ja tunnelmiin, niin kuin huomaatte, niin näille synkille asioille voi nauraa. Että... Kyllä, ja ei tässä muutakaan enää oikein voi. Joo, no niin. Joo, kiitoksia. Joo, kiitos. Joo, hei.